No asuntolassa on ihan mukava elää, tosi rentoa ja vapauttavaa. Varsinkin jos porukoista on saanut täysin tarpeeksi, niin olen kyllä todella paljon tykännyt. Parasta siinä todennäköisesti on oikeastaan se vapaus. Saat olla itse vastuussa, mitä sä teet, milloin sä teet, miten sä teet. Se tuntuu tosi vapauttavalta ja jännittävältä. Se tuntuu niin kuin uudelta alulta tavallaan. Onhan se rentoa ja erilaista kuin kotona, kun pitää käydä itse ruokaostoksilla ja miettiä vähän, että mitä ostaa. Että se kumminkin menee siihen, että ostaa joka päivä jotain pizzaa. No siinä kun muuttaa asuntolla, niin ainakin itselläni oli... aluksi oli kamala niin kuin koti-ikävä ja oli jotenkin kamala jännittävää muuttaa. Mutta kyllä se sitten ajan kuluessa, kyllä se muutama viikko menee, mutta siihen tottuu ja sitten siellä elää niin kuin kotona. No mulle se ei ollut kovin niin kuin suuri juttu, koska minä asun sinänsä aika lähellä. Niin ei se sille ollut mitenkään iso juttu, mutta on se silti erilaista. Asuntolossa on myös se hyvä juttu, että siellä alakerrassa on siis vaikka mitä. Siellä voi katsoa leffoja ja pelata ja siellä on oikeasti ihan kunnon saliikin. Voi mennä vaikka pelaamaan biljardia tai ilmakiekkoa. Ja sitten voi katsoa elokuvia elokuvahuoneessa ja kaikkia pelejä ja tällaisia.